do not be afraid. You are worse than many sparrows, and God is feeding these sparrows. So we must discover through this how much God loves us and help us and not be afraid. We have always the force that we call grace. When I speak English, immediately people know that I am French. And it's in this way the English is deformed, has lost his origin and his purity. The problem of everyone is to let God work through himself. It is a question. If we let the force of God work through us, we will never be afraid to lose force, because it will be the force of God who will be present in our life. So let us ask this during this Mass to the Lord. Je ne suis pas un perfectionniste, je ne connais pas bien les langues, mais j'ai été amené par les circonstances à apprendre beaucoup de langues. D'abord en classe, nous avions le latin, le grec, le français bien sûr, et puis après avec les écoles, pour préparer une grande école, j'avais d'abord l'anglais aussi, et je vais préparer une autre école, une grande école, donc j'avais une autre langue nécessaire, et j'ai pris l'italien. Et puis je suis parti en Allemagne, là j'ai été obligé de parler l'allemand. Et puis quand je suis revenu, j'avais été en contact beaucoup avec toute l'Europe centrale, et alors je me suis mis à apprendre le russe. Et puis, bien sûr, quand je suis en Finlande, j'ai le finnois. A potom, когда я был в концентрационном лагере, множество были русские, и польские, и чеки, и все эти. И я был с ним. И случилось, что 2 раза они, русские, спасали мою жизнь. Потому что, когда я был в последний концентрационный лагерь Letmeritz около Праги, я был очень болен, и мы были в железной дороге, было очень трудно, и я не могли почти гулять, и мы должны уехать из вагона. И я не могли. И 2 маленькие русские взяли меня с руками, и они помогали мне идти в лагерь. Если нет, они были убиты меня. И потом, когда война кончилась, это русская армия, которая пришла и освободила нас. Для этого для меня была очень важная вещь думать об этом, что 2 раза они спасали меня. И потом я хотел учить русский язык. Я не знал, как говорить, я хотел продолжать, и для этого я пришел в Финляндию. Suomi oli viimeinen maa ennen Neuvostoliittoa, ja koko raja, kun meillä on 1700 kilometriä rajaa, se oli kokonaan maailman loppu. Ranskaksi Finland, se on loppu. Se tarkoittaa, Finland oli kokonaan maailman loppu, kun silloin se oli mahdoton tapaa se Neuvostoliiton. Olin ensin Lehale.
men se oli Saksan paikka. Le Leipzig, Halle. Ja me olimme siellä, kysyttiin ja slag. Haluaisivat tietää, kuka on tehnyt ja kaikki, se oli kova. Ja lähetettiin yksi ryhmä meistä, 40, lähetettiin Dachaun. Mutta ensin, se oli sotan aikana, kaikki oli pomitettu, siksi me olimme paikasta paikkaan. Ja Dachau tavallisesti se oli leiri, mutta ei kukaan sen jälkeen jää siellä. Se oli vain, ne katsovat, jos meille oli sairaus ensin. Siksi lähetettiin toinen leiri, joka oli Erfurt. Nyt se olin, minulla oli tifus, oli oikein sairas. Ja sieltä amerikkalaiset ja venäläiset lähestyivät. Ja saksalaiset ottivat meidät pois, koska he eivät halua, että amerikkalaiset näkivät meitä, mitä ovat tehneet meille. Siksi lähetettiin ja me menimme Buchenwald. Ja Buchenwald silloin oli mahdollisuus tai jäädä tai mennä eteenpäin. Olen valinnut mennä eteenpäin ja menin toisen leirin, joka oli Leitmeritz. Se oli 50 kilometriä Pragasta. Silloin se oli sota loppu ja se venäläiset armeijat tulivat vapautamaan meitä. Paras esimerkki oli juuri nämä Capo. Capo oli yksi meistä, joka oli suostunut työskentelemään Nazin SS kanssa. Se tarkoittaa, että näytäkseen, että hänellä on voima heidän toverin keskellä, hänen pitäisi tappaa 4 tai 5 kaveria. Ja tappaa oikein kauhealla tavalla, esimerkiksi puupalkalle. Se oli kauhea. Siksi se oli se, joka oli pahin. Että ei ainoastaan organisoivat nämä leirit, että kaikki kärsivät kauheasti, mutta he haluaisivat, että vankit itse tulivat niin kuin heitä. Se tarkoittaa, tekevät itse myös pahaa. Se on, kun joku antaa lyö minun tästä, ei vain täytyy antaa takaisin, mutta oli valmis sanoa jatkaa. Se tarkoittaa suostua. Minä tunnistan kaikki väliselle Jumalalle, niin teille venäjät, että olen myötä sana, teo ja tekemättä jäsmisega paljon tehnyt. Minun syy, minun ylissyy. Se paras paljon pyymättä tyt marjat, kaikki ingleet ja pyökuin, niin teid venäjät palvetage minun eest. Kaikki välinen Jumal, halastagu mei päälle, antku mei andeks mei padut, ja juotagu meid ikävästi elu. Pakotyössä 1,5 vuotta. Mutta sen jälkeen, kun Gestapon
otanut kini, oli 6 kuukautta. Ja se oli juuri raja, koska ei kukaan meistä näissä keskutisleirille elävät enemmän kuin 7 kuukautta. Kaikki kuolevat. Se ei oli ollenkaan leiri niin kuin Venäjälle, missä ihmiset olivat 10 vuotta, 15 vuotta. Se ei oli kokonaan. Se oli leiri, mitä oli päätetty, että otetaan kaikki voima vankiloista ja sen jälkeen heidän täytyy kuolla. Ja otetaan heille kaikki pois, jukset, luut, terden siitä saipua, kaikki oli järjestetty oikein hyvin. Koko ihminen tuli niin kuin käytetty, kokonaan. He tekevät pusero meidän hiuksilta. Meidän luusta ne tekevät saipua. Se oli iso organisaatio. Miksi uskon Jumala? Koska voisin sanoa, että se on luonnollinen minulle. Olen elänyt koko ajan Jumalan kanssa. Siksi ei ole semmoinen aika, missä olen ajatellut, nyt ei voi uskoa Jumalassa. Se ei ole tullut. Jos minulla ei olisi uskoa, en olisi tullut takaisin. Koska monet ihmiset, jotka olivat minun kanssani, kuolivat, koska ne menettivät heidän toivoa. Minulla oli rikoinen asia, vaikka tämä aika oli oikein kova. Minulla oli tämä malaria, että koko ajan olen varma, että tulisin takaisin. Ja ystävät, jotka olivat minun kanssani, huomasivat sitä. Sanovat minulle, sinulla on onnea, että sinä uskot. Jumala oli se, joka on tässä tapauksessa on tehnyt, että voisi vielä elää. Ole kiitetty Isän kaikki oleva Jumala, että sinä olet meille annut leivä, millä me sulle ovrikstomme, ja nimessä ja vilja, että se saaks meille elu leiväksi. Jumala olgu kiitetty ikävästi. Ole kiitetty Isän kaikki oleva Jumala, että sinä olet meille annut veini, millä me sulle ovrikstomme, ja nimessä ja vinapuuvilja, että se saaks meille vaimo jogiksi. Jumala olgu kiitetty ikävästi. Me saimme ruokaa, soppaa, se oli vete. Yksi pieni pala leipää. Sama koko, mutta ei niin paksu, leipää. Ja pikkusen margarin ja pikkusen
jotakin miaso en tiede. Et il alla et antavat teite soli udelen soli vete. Jumalatal. Kes maailma padutera kanan alasta mei piale. Jumalatal. Kes maailma padutera kanan alasta mei piale. Jumalatal. Kes maailma paduterat kanan aut ana meile omarau. Vata, se on jumalatal. Kes maailma padutera kanan on saadon näet, kes on kutsunut talle söömäjälle. Isän, mä ei ole seda väärt, et sa tuled mu juurde, ütle vain sanu sõna, siis sa mind terveks. Symboli, että Kristus on sanonut meille, olen teidän kanssanne lopul maailman asti. Se tarkoittaa, ei ole yksi ihminen, joka kärsii maailmassa ilman, että Kristus kärsii hänen kanssaan. Jumala ei ole diktator. Jumala ei ole semmoinen, joka pakottaa meidät tehdä hyvää. Oli kerran keskitysleirille yksi kohta, joka oli oikein paha. En voi kertoa, koska se on niin paha, että ei voi kertoa. Ihmiset sanovat juuri sitten, jos olisi Jumala, sellainen ei voisi tapahtua. Mutta toinen sanoo, mutta tämä, joka kärsii meidän edessämme, se on saman aikana Kristus. Oli vastaus. Miten se tarkoittaa sanoa silloin, kun kuolen ja maailman loppuu? Ei ole aikaa silloin. Siksi ei voi sanoa, se on niin monta vuotta ja niin edelleen. Se ei tarkoita mitään. Kaikki on läsnä toisella puolella heti. Ei voi sanoa, nyt sinne purgatorium 3 vuotta. Ei voi. Se on semmoinen korjaaminen, joka voi olla heti oikein syvä. Emme tiedä, kuinka se on toinen maailma. Erikoinen juttu, joka sinä et koskaan ole nähnyt maailmassa. Katso meidän systeemi. Kuinka lämmitys toimii näyttäjällä. Katso, otan teemme pois. Lämmitys pysähtyy. Kun halutaan, että on. Panen teemme, täytyy löytää tasapaino. Se toimii. Keksintö.
Ja minulla on kaikenlaista tavaraa, koska joskus tässä talossa täytyy korjata asiat. Tavallisesti on mahdollisuus minulla vähän tulla ensin rukoilla ihmisen puolesta ja työskentele, kun nyt on 6 vuotta, että minulla on toinen työ, joka kirkko pyytää vapautamaan ihmiset, jotka ovat kokonaan sidotut satanasta. Se vaatii minulta lukemaan paljon, siksi minulla on kaikenlaisia dokumentteja täällä, mutta enemmän Suomessa. Ja esimerkiksi tämä kokous, joka meillä oli Fatimassa. Ja myös saan paljon soittoa ihmisiltä, koska heti kun heille oli kiusausta, kun se on liian kova, on mahdollisuus rukoilla heidän puolestaan. Ja se on ihmeellinen nähdä, että heti, vaikka kun he soittavat puhelimessa, heti heille on rauha. Se on sellainen rukous, joka kutsutaan ei sakrament, mutta sakramental. Ja se on oikein vahva, koska se on tavallisesti ainoastaan piispa, joka voi tehdä tämä rukous. Mutta piispaille ei ole aikaa, hänellä on paljon työtä, siksi pyytävät toiselta papilta tehdä sen. Ja tavallisesti kun ihmiset soittavat minulle, se oli vähän yllätys minulle, mutta heti kun olen rukoillut tämä kirkon rukouksen, ihmiset saavat heti rauha. Esimerkiksi eilen minulla oli Taninassa yksi mies, 30 vuotta, jolla oli vaikeuksia. Hän soitti eilen illalla yhtäkkiä, voitteko rukoilla minun puolestaan? Olen iso isku, kärsin paljon, voitteko rukoilla? Rukoilin tämän rukouksen ja vähän aikaa sen jälkeen soitti, kiitos, se oli onnistunut. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Deus Pater omnipotens, qui vult omnes homines salvos fieri, sit cum omnibus vobis et cum spiritu tuo. Exe aqua benedicta, sit nobis salus et vita, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Omnipotentis Dei misericordiam fratres carissimi, supplices exorimus, ut sanctorum omnium intercessione per motus, ecclesia sue vocem benignus exordi pro fratre nostro mico, qui gravi necessite premitur. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Sancta Maria Mater Dei, ora pro eo. Sancti Michael, Gabriel et Raphael, ora te pro eo. Omnes sancti angeli Dei, ora te pro eo. Sancte Elia, ora pro eo. Sancte Ioannes Baptista, ora pro eo.
Sancte Iosef, ora pro eo. Omnes sancti patriarchi et prophete, orate pro eo. Sancti Petre et Paule, orate pro eo. Sancte Andrea, ora pro eo. Sancte Ioannes et Jacobe, ora pro eo. Omnes sancti apostoli et evangeliste, orate pro eo. Sancta Maria Magdalena, ora pro eo. Omnes sancti discipuli Domini, orate pro eo. Sancte Stefane, ora pro eo. Sancte Lorenzi, ora pro eo. Sancte Perpetuat Felicitas, orate pro eo. Omnes sancti martires, orate pro eo. Sancte Gregori, ora pro eo. Sancte Ambrosi, ora pro eo. Sancte Hieronime, ora pro eo. Sancte Augustine, ora pro eo. Sancte Martine, ora pro eo. Sancte Antoni, ora pro eo. Sancte Benedicte, ora pro eo. Sancte Francisque Dominice, orate pro eo. Sancti Ignaci de Loyola et Francis Xavier, orate pro eo. Sancte Ioannes Maria Vianney, ora pro eo. Sancta Catarina Senensis, ora pro eo. Sancta Teresa Jésus, ora pro eo. Sancta Picu Teresa, ora pro eo. Beata Teresa Calcutta, ora pro eo. Bienheureux Père Chevrier, priez pour lui. Omnes sancti et sancte Dei, orate pro eo. Propitius esto, libera eum Domine. Ab omni malo, libera eum Domine. Ab omni peccato, libera eum Domine. Ab insidis diaboli, libera eum Domine. Ab morte perpetua, libera eum Domine. Per nativitatem tuam, libera eum Domine. Per sanctum iunium tuum, libera eum Domine. Per crucem et passionem tuam, libera eum Domine. Per mortem et sepulturam tuam, libera eum Domine. Per sanctam resurrectionem tuam, libera eum Domine. Per admirabilem ascensionem tuam, libera eum Domine. Per adventum Spiritus Sancti Paracliti, libera eum Domine. Christe Filii Dei vivi, miserere. Qui pro nobis santas uses ad diabolo, miserere. Qui vexatos a spiritus immundis liberasti, miserere. Qui discipulis tuis potestatem dedici super demones, miserere. Qui sedens ad exteram Patris pro nobis intercedis, miserere. Qui venturus est judicare vivos et mortuos, miserere. Peccatores, te rogamus audinos. Ut nobis pastas, te rogamus audinos. Ut nobis indulgeas, te rogamus audinos. Ut nos petitios in tuo sancto servicio confortare et conservare digneris, te rogamus audinos. Ut menses nostras ad celestia desideria erigas, te rogamus audinos. Ut ecclesiam tuam secura tibi facias libertate servire, te rogamus audinos. Ut cunctis populis pacem et veram concordiam donare digneris, te rogamus audinos. Ut nos exodire digneris, te rogamus audinos. Christe audinos, Christe audinos, Christe exaudinos, Christe exaudinos. Enoli paras henkeli, te tu muistras eite, enoli se kutsutan luz xifer, lux et o valo, la tinaxi, fere et o canta. Et teme cantoi kuntile voisanuatai, valo jumalane de se. Paras enkeli, yli enkeli. Et kuden tuli enteki vasta rintan, en ei ole menetenyt älykkäs. En käytä kaikki nämä larja, joka Jumala on antanut hänelle tekemään pahaa. Siksi en osaa oikein hyvin taistella meitä vastaan. Ja. Ja silloin me katsomme, että ylpeys
on suuri kaiken, koska se on se, joka tekee, että ihminen haluaa näyttää, miten en ei ole. Ja suurin asia, positiivinen, on nöyrys. Se on tämä kysymys, kuinka paljon ihminen voi kestää pelkoa. Koska se on koko ajan. Muistan, miten minun lankoni on kertonut minulle. Me olimme molemmat keskitysleirille. Kun hän tuli takaisin, hän oli Pariisissa. Hän heräsi yöllä. Hänelle oli pakko mennä ikkunalle ja avata ikkunaa ja huutaa kauheasti. Yhtäkkiä hänelle oli muisto. Ja myös elämässä on aina vaikeudet. Vaikeuksia. Ja silloin, kun on usko, voisi enemmän nähdä, kuinka me saamme avun Jumalalta. Se oli varmasti lahja Jumalalta, joka on antanut minulle. Mahdollisuus ymmärtää, että olin koko ajan Jumalan kanssa. Ja myös, että Jumala oli minun kanssani. Se olisi parempi sanoa näin. Isän halasta, Kristus halasta, Isän halasta, palvetagem.
seal sind hellalt hoitakse, seal sind hoitakse, pannaks paadjule magama, pannaks paadjule magama, hõbesängi hõlju, maie hõbesängi hõlju, kullast sängi puhka maie, kullast sängi puhka maie. Sõsar, seal sind hellalt hoitakse, pannaks paadjule magama, pannaks paadjule magama, hõbesängi hõlju maie, hõbesängi hõlju maie. Ищите же прежде Царство Божие и правды Его, и это все приложитесь вам. Это было Слово Бога. Мы видим через это, что Христос может помогать нас видеть, что все эти дары, которые мы получаем от Бога, это выше, чем все, что мы можем получить на земле. Для этого мы должны сперва думать, что наш Отец помогает нас, и не заботиться о вещи, которые будет кончить, а заботиться о вещи, которые не кончинают. Например, все, что для нашей души, как мы должны жить христианам и как мы можем помогать другим. On istaguteit kõigi valine Jumal, Isa ja Poeg ja Püha Vaim. Aamen. Minge Jumala raus, tänu olgu Jumalale. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo,
espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et plantes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructo ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O